Tässä on sitten sellainen intruderi, että ei tarvitse mitään muuta kuin ajaa. On madallettu, muuten ihan normaali, alkuperäinen. Ja kaikki huollot tehty, mitä nyt voi ylipäätään olla. Uusi akku ja sitten akun lataus suoraan tossa. Äänet on tämmöiset. Satula ehjä, ei mistään rikki. Pyörä on kunnossa. Renkaat, mittaa on. Ja tosiaan kaikki toimii tässä pyörässä. Seitsemän tonnia mittaa. Eikä mitään vuotoja missä.